Terve! Moi! Tää on osa 1 Minecraft Survivea. Noi päälle, noi pois, noin. Tehdään uusi maailma. Nyt vähän kutittaa minua. Ja pitää vaihtaa asentoa koko ajan. Ja nyt karkipussi raapii selkääni. Otetaan vähän karkkia. Mitä minä täällä sätkyn? Hei! Tavaraa ei ole ei vittuakaan. Nää ihan surkeella nää laadut ja kaikki. Fantasy, kyllä. No toi oli toinen, on niin faara. Hän on paljon paremmin. Eikö niin, että toi FPS pitää mahdollisimman pieni, niin silloin ei lagaa yhtään. Ei tää yleensä näin nopea oo. Yleensä tää menee vaan 1 blogin sekunnissa. Nyt tää menee samaan nopeudella. Mä en ikinä löytänyt ennen tämmöstä pumpkinia. Onko teistä katsojista löytänyt pumpkinia joskus? Jos on sanokaa, että mikä siidi. Koska ne on tosi harvinaisia. Diamondin nyt löytää joka siidillä, mutta siis pumpkin ei löydä millään siidillä. Hei, mitäs koiria täällä on? Hei, mikäs? Villa, ootte tappanut mun lampaita! Hemmetin neekerikoirat. Pistuu mun luota. No mitä se tekee mulle? Vieläkö ne vedenhimoiset koirat seuraamaan? Miksi mä en puhu mitään? Varmaan sen takia kun mä juoksen kusihoudus nyt koiria pakoon. Mitä helvettiä toi on? Odaanko kun sanoa mulle, mitä tää tässä on? Tää aina tässä. Mä en oikein tiiä. Jotain mustia palloja sit tippuu. Varmaan jotain myrkyllistä. Tapetaan toi lehmä tosta. Mä oon kuullut, että lehmät voi olla siis vetänyt sieniä. Niin sit kun niitä hakkaa tälleen näitä ei kirveellä kun tällä. Mitä käytetään nyt tälleen näin näiden blokkien kaivamiseen tälleen näin. Entistä neliöitä. Ei näin. Pieniä neliöitä. Se toimii varmaan samalla systeemillä kuin pokepallo. Se mahtuu siis se mahtuu tosi iso tyyppi. Vaikka se vie tosi vähän tilaa vaan se pokepallo. Niin varmaan tää käyttää samaa systeemiä.
Mut nyt kyllä tää vähän toimii paremmin kuin ennen ja siis mä ainakin tykkään tosi paljon tästä. Hei, mitäs mä syön tässä? En mä tiedä. Koska mä olen lammas. Eikö tää aika hieno tämmönen skini? Mä en tiedä miten se tuli. Se tuli kun mä ostin tän Minecraftin. Niin siinä vaan tuli, että et saa käyttää normaalista TV:ää, siinä on pakko käyttää lammasta. Mä vaan, no okei, kunhan se ei vaan oo lammas. Sitten se olikin lammas ja mä suutuin enkä pelannut ennen kuin vasta nyt. Mähän on ostanut tän varmaankin 5 vuotta sitten. Kun tää maksoi vielä 10 senttiä. Silloin kun sentti ei ollut vielä Suomessa. Vai oliks niitä silloin, en mä tiedä. Kun mä en oo mitenkään hyvä tässä englannin kielessä. No mitäs tää nyt vähän alkoi lagittamaan? Ja mä oon kuullut, kun kaivaa tarpeeksi syvälle täällä luolassa, niin on tämmösiä vihreitä kavereita, miten luonne voi mennä. Oho, mitäs se teki? Nyt minä en tykkää tuommoista vihreistä posahtelijoista, mutta terve menoa.